Nyt paljastetaan teille yllätys, mutta sitä ennen ajellaan itse paikan päälle ja katsellaan vähän maisemia. Tervetuloa jakso pariin. Tänään on vähän erikoisempi video. Tänään ei rakenneta, vaan mä kerron minkä takia mä menin ostaa hometalon. Ja nyt ollaan vielä naapuritontin puolella. Tästäkin tontista on vähän lisätietoa. Mutta lähdetään nyt käymään katsoa tää niin sanotusti tilukset läpitte. Ja sitten vähän, että mitä kaikkia ideoita tässä olisi. Nyt me ollaan vielä vieraalla tontilla seisomassa, niin mennään tonne ihan omalle puolelle. Tässä on vaan taivas rajana, koska kerrankin on projekti, joka on omalla vastuulla, oman päätöksen alla. Ei tarvitse kysyä asiakkaalta, että haluatko se tänne risteen tuohon seinään, tämän väriset lattiat tai ton väriset laatat. Ei tarvitse. Saa päättää itse. Viimein. Tässä on ekana ainakin tiedossa vähän parsimista puista ja kun tää on vissiin naapuristo käyttänyt ihan yleisenä roskapaikkana. Tänne on kaikkea renkaita ilmestynyt ja muuta vastaavaa. Tää on ollut 5 vuotta asumaton täysin ja sitä ennen 5 vuotta tässä oli asunut sitten nainen yksinään ja ei ollut pitänyt sit mitään huolta pihoista. Että käytännössä voi sanoa, että 10 vuotta ollut tyhjillä. Nuoriso on murtautunut tänne pari kertaa ainakin sisälle ja sen on näköistä sitten kaikki. Että ei kun niin, mä vedin viimeksi ruvitkin tänne kiinni, kun kävin. Taas kävi yksi naapuri sanomassa. Tää on oikeesti se huono puoli tässä, kun asuu tämmöisellä pikkukylällä Korson Nikinmäessä, niin kaikki tuntee kaikkia. Ennen kuin mä olin edestä tontista tarjonnut tai ostanut, niin kylällä oli huhu, että useampi tuli kysymään, että joo, sä oot ostanut sen hometalon sieltä. Niin, siksi tässä tehdään nyt julkinen ihan tälleen niin kuin videon kanssa. Murtaudutaan nyt omaa matalaa majaa. Ainakin pitää vähän jotain vaneria hakea noihin ikkunoihin. Ja tässä voisi oikeesti tehdä niin vaikka mitä rakennusvideoita, vaihtaa tänne vaikka uuden pääoven ja tehdä siitä asennusvideoja. Ennen kuin me mennään tuohon mun hometaloon sisälle, niin mä pyydän, että kommentoikaa tähän alapuolelle ja jakakaa tätä kavereille, koska mitä enemmän tää saa katselukertoja, kommentteja ja reagointia, sitä nopeammin tää toteutuu, sitä parempia ideoita me saadaan myöskin teiltä, joten kommentoikaa mitä teille tulee mieleen tästä projektista ja minkälaista sisältöä te haluaisitte nähdä. Nyt mennään sinne sisälle tutkimaan lisää, mitä tuli ostettua. Täällä on sitten lasisiruja ja hometta löytyy. Pieni hetki, mä otan pikku jääkiekko erä tässä, että saadaan raivattua. Vielä ei ainakaan kaduta. Eiks keittiö ole yleensä talon sydän, niin mennään aluksi kattoo keittiö. Vaikka ei vappu olekaan, niin vappuhuiskat löytyy lattialta ja kengätkin. Jää vähän lattiaa kiinni. Hyvä jääkaappi löytyy kans halvalla. Ja hometta kaikkialla. Onko kattilassa keittovala? Siinä on keitto kuivunut pohjaa ja
Ja tää on varmaan näistä yksi parhaimmista siinä mielessä huoneista, että täällä ei sentään ole hajotettu ikkunoita ja no katosta voi myös päätellä, että jotain täälläkin on tapahtunut. On vähän vääräpuolinen jääkiekokeppi, mutta laitetaan se tohon jemmaan. Sekä olet lefti. Joo, ei raitilla pysty pelata. Sitten tähän koko talo on niinku miljoonan palapeli, kuten näkyy, niin tästä voi aluksi harjoitella semmoista, että kasata niistä. On siellä joku palanen löytänyt ystävänsä kuitenkin. Raitis ulkoilma, hyvä ilmanvaihto, eikö sillä myydä paljon taloja, niin se ainakin toimii tässä huushollissa. Televisio, sillä mielikuvitus on vaan rajana, mitä siinäkin voi katsoa, kuten tästä videosarjasta. Että 33% katsoo telkkarista. joo, selkeästi tosta telkkarista on vähän vähemmän prosenttiosuuksia. Se on kyllä makea fiilis, että sieltä 33% katsojista katsoo sille vikalle minuutille asti. Onko sulakkeet kunnossa? Ei täällä ole tällä hetkellä virtaakaan. Täältä on vedetty liittymä tällä hetkellä kokonaan pois ja ei tuu vesikään sisälle, että vesimittari on otettu pois ja se on tulvattu tuolta tai väännetty kaupungin päästä se vedet pois. Tosin sanoen valot toimii langattomasti. Joo, se on tälleen mallia puhelin. Mut hyvänä puolena, koska tässä on valmiiksi vesiliittymä, tässä on viemäröinnit valmiina, tässä on niin kun tulee kaupungin vesi tohon jo tähän taloon itse asiassa tähän nykyiseen, niin nyt ei tarvitse maksaa HSYlle uutta liittymämaksua. Ja nekin äkkiä ne kulut sitten tulee sieltä joku, ja nyt tulee ihan hatusta. Olisiko se noin 10 000 pintaa kaikki ne liittymä- ja kaivukulut. Niin nyt säästyy siltä osuudelta. Ainakin tämän tontin osalta. Talven aikana tarkoitus, että kaikki nämä sisäpuolen romut pois. Laittelee ne tuohon pihalle hyvin sitten kontteihin. Sitten kun tää on sisäpuolelta purettu, niin hakee purkuluva Vantaan kaupungilta ja sitten keväällä, kesällä purkaista itse talon. Ja sitten meillä tulee myös muutamia ongelmia vastaan. Meillä on naapuri tuossa tosi lähellä, niin samalla kun puretaan toi koko talo ja piikataan perustukset pois, niin toi naapurin autotalli on suoraan tässä niin kuin sokkelissa kiinni. Niin se, että se seinä on jätettävä pystyyn, mutta kun se on tämän talon antura, niin se ei ole suunniteltu kestämään painetta täältä niin kuin talolta päin, niin siihen on pakko tehdä tukimuuri, jotta se ei kaadu sinne naapuripuolelle tai naapuriautotallipuolelle. Sillä ei ole merkitystä, että onko se autotalli tai mikä rakenne siellä on, mutta se, että tämän talon rakenteet ei saa kaatua naapuripuolelle. Niin siihen pitää tehdä joku vanha sokkeli väli, joku irrotuskaista tyyliin vaikka 2-senttinen Finfon Max PS-levy siihen ja sen jälkeen tehdä siihen toispuolinen muotti. Mä jo kysyin tältä naapurilta luvaa, että saako sitten porata pitkät tyvitaakit läpi autotalliin, että saa muoti siihen tukevasti, niin naapuri sanoi, että kyllä se sopii. Että sitten siihen vaan pitää tehdä tukimuurivalu, jotta saa myöskin sitten tällä puolella maamassat hyvin läiteltyä, että ei tule sitä kautta ongelmaa. Sitten täällä löytyy ihan liukuovea. Siinä on vissiin ollut keittiö joskus läpikäynti. Ja tässä on yksi makkari. Tää on vielä vanhaa osaa. Ja tässä on sitten, tää kaikki on niinku vanhaa osaa. Tää oli mun käsittääkseni 60-luvulla tehty. Ja sitten tässä on tehty laajennusosa, joka on tästä tonne päin. Niin mennään nyt tähän niin sanotusti elintasosiipeen katsomaan, mitä se pitää sisällään. Täällä on 2
oikein hyvä kokoista makuuhuonetta ja oikein viimeisen päälle. Siinä on vähän kattonot kunnossa. Mitä jos tehdään pikku rakenteellinen tutkimus tässä samalla? Ampia Space. Joo. Ja tähän väliin voi sanoa, että jos joskus suunnittelette talon ostoa, oli se uusi tai vanha tai mitä vaan, etenkin vanhemmissa, niin kun se kuntotutkimuspankki yleensä vaatii uudessa ja vanhassa sen, niin vanhemmissa taloissa sanotaan 10 vuotta ja siitä vanhemmat, niin kaikissa pitää tehdä rakenteellinen avaus, jotta voidaan katsoa, että onko se oikeasti valesokkeli tai ei. Mäkin olen ollut korjaamassa valesokkelitaloja, jotka niin, ei ole ollut valesokkeleita, ne ei välttämättä ole piirustusten mukaan oikeasti tehty. Ja tänä päivänä se, että jos ei sulla ole näitä valokuvia siitä rakenteesta rakennusaikana, niin pyydä, että sitten tehdään rakenteelliset tutkimukset siellä. Eli avataan muutamasta kohtaa ulkoseiniä ja kattoo, jotta näkee, mitä ne on oikeasti syönyt ja missä kunnossa ne on. Koska me ollaan rinnetontilla ja tässä ollaan vasta ekas kerroksessa, niin kuten näette, niin tässä näkee kaikkien talojen ylitte ja näkee tuon lähi kaupan parkkipaikat. Se on täällä kalavehkeäkin. Juu. Siimatkin valmiina ja ehkä toi sitten lätkätikku laitetaan sitten siihen niinku vavaksi ja sitten menoksi. Jokivarsi on tossa niinku periaatteessa jo toisella puolella. Toispuolella jokkea. Eikö ne turkulaiset niin sano aina? Kaikki on aina toispuolella jokkea. Täällä on joku käynyt sitten viime käynnin. Koska sitten mennään kellariin. Ja se on laitettu kiinni. Saatanan nuoriso. Mä kyllä esitteekseni tänne viritän ne valvontakamerat ympäriinsä ja hälytykset siitä. Katsotaan, jos löydetään jotain vehkeitä, millä ton sais auki. Noin. Siellä on kellarikerros. Kyllä. Ja niin sanotusti elintasosiivethän rakennettiin, koska ei ollut sisävessoja, suihkuja, saunoja kämpissä, niin sitten ne on rakennettu jälkeenpäin. Täällä löytyy ihan kaikki vanhat katkaisimet. Tää on vissiin mun käsityksen mukaan tehty 90-luvulla. Mutta huonona puolella tässä on se, että siinä on naapurin autotalli tossa. Siinä on naapurin autotalli katto. Eli tää seinä tässä, niin pitää sitten osittain ainakin jättää pystyyn ja tehdä uutta tukimuuria tähän. Eli joo. Sitten eteenpäin. Tohon ei uskalla astua, siinä on niin paljon kaikkea. Sauna. Bara bastu. Siinä on jotain mällikalaa laitettu kiukaalle ja seinää kanssa. Jotain vaseliinia se on. Siinä on joku tommonen portaiden alla oleva säilytystila. Ei oo ketään nukkumassa siellä. Naulojakin valmiiksi isot kasat ja pari jääkaappia ja pilispöytä. Tosissaan on aika karussa kunnossa, mutta Täytyy vaihtaa kangas. tai tämmösiä lelupöytiä muutenkin. Ei sitä nyt tämmönen kaveri pitäisi yhdellä kädellä saada nostettua. Katto on moderni.
Joo, tää on jotain tämmöstä styroksia. Tämmönen. Oliko se betoni? Oh. Hei hyvä. Siinä saa pikkauskone vähän laulaa. Täälläkin on ainakin raitis ilma, kun toi ikkunat paskana. Tossa toi vesimittari on aikaisemmin ollut tossa, mutta siitä on otettu se vesimittari tuolta sisältä nyt pois. Ja täällä on kokonaan vedetty tuolta vedet pois, että vaikka tuosta käännettäisiin nyt tuolta sisältä sitten veden niin sanotusti päälle, niin ei tulisi mitään. Koska se on vedetty tuolta pääsulusta vedet kokonaan pois. Nahkasohvaa ja sarjakuvia ja vaatteita. Kaikkea romua. Aika paljonkin. Tää on sääli, kun nämä kämpät päästetään tähän kuntoon. Jääkaappi pakastimessa. Joo, Lähteekö halvalla? Juu, uloskantohinta. Ja eikö siihen kuulu vastata, että hulluhan se, joka ei puolta tarjoaa, niin mä voin puolikkaan niin kantoavut järjestää siihen. Ota toisesta päästä, niin mä otan toisesta. Tontin tarinahan on hyvin lyhykäisyydessä semmonen, että tähän tuli gründeri, joka osti tää koko plänti. Tässä on 1500 neliöä yhteensä. Tää on B-osuus ja toi on A-osuus. Ja sitten niillä oli tarkoitus, että tähän tulisi paritaloja, niin kuin 4 kämppää. Koska tämmöiselle tontille saa laitettua 4 kämppää, niin sitten olisi tehnyt niin sanotusti hyvät rahat. Mutta koska tämä talouden tilanne on lähtenyt menemään niin kuin huonosti, kämppi ei ole liikkunut, niin sitten gründeri ei ollut lähtenyt tekemään tätä projektia. No sitten nämä tontit ilmestyi myyntiin yksittäisesti. Aluksi näissä oli mun mielestä aika kovakin hinta, tai ei mun mielestä vaan oli kova hinta, koska tää on purkukuntoinen talo ja tässä on viereinen kuitenkin sitten talo, joka on tossa ihan kulman takana. Tätä ei voi purkaa millään niinku dynamiitilla tai että ajaa tästä tankilla yli. Tää pitää purkaa niinku kuitenkin niin sanotusti maltillisesti ja käsin aika iso osa. Niin sitten mä ostin nyt tän emännän kanssa B-tontia ja A-tontista jätettiin sitova ostotarjous, että mun pitää vuoden sisällä ostaa sekin. Siinä on nyt vuosi aikaa ostaa se. Vielä en tiedä tarkalleen, että mitä sillä tehdään. Että rakennetaanko siihen jollakin toiselle talo vai rakennetaanko tähän 2 samanlaista taloa tai tulisiko siihen pari taloa, että mä rakentaisin puolikkaat pari taloa siihen joku toiset puolisko. Suunnitelmat vielä ihan totaalisesti auki. Ja nyt sitten aloitetaan talven aikana tämän kämpän purkutyöt ja sitten kun purkutyöt on saatu valmiiksi, niin sen jälkeen aloitetaan suunnittelutyöt. Ja kuten sanoin, kaikki minkä mallinen kokoinen talo, mistä materiaaleista auki, mitkä yhteistyökumppanit mukana auki. Että lähdetään suunnittelemaan alusta ja nyt kuitenkin perheelle taloa. Että semmonen tarvitsee saada 6 makuuhuonetta sinne, niin saa työhuoneenkin samalla. Viimeisen päälle. Täysi istuntopaikka. Ja täällä hakata. Ennen vanhaa kun kirjattiin nimiä tälleen. Vedettiin ihan siihen oveen. Normaalisti niitä vedettiin ovenkarmeihin. On tässä ainakin todistettavasti 18 vuonna asuttu vielä. Se tässä on jopa vähän silleen niinku hassua, että tässä on jopa ongelma sille, että kun tässä on niin paljon mahdollisuuksia, että mihin sitä valikoituu, niin paljon mahdollisia yhteistyömahdollisuuksia. Mutta se, että nyt en halua pitää mitään kiirettä sen suhteen, että pitäisi yli 26 keväällä
olla tuossa taloa rakentamassa. Ihan turhaa, koska se, että nyt tekee rauhassa tässä työohjella purut ja raivaamiset, sekä mahdollisesti, jos tähän tulee jotain piharakenteita, tietä. Mun pitäisi opetella kaivikonettakin käyttämään, koska mä haluaisin itse kaivaa tuohon se pihatien tähän näin. Ja sitten tuossa pitäisi kaataa tuo kaikki metikko myöskin, ja sitten siinä on niin isoja puita, ja niin lähellä tuota naapuritontin rajaa, niin mä en uskalla lähteä itse niitä siitä kaatamaan. Siihen pitäisi löytää puukaato jeesiä, ja muutenkin kaiken puoli, niin kuin periaatteessa tähän saisi vaikka rakennettu ihan ökysuuren niin kuin kämpä, mutta rehellisesti sanottuna oma perse ei sitä kestä millään, että sellainen perus omakotitalo, johon tulee vaan vähän enemmän huoneita, olisi se, mikä olisi itsellä tähän tarkoituksena. Mutta se, että mitä toiselle tontille tehdään, niin katsotaan, mitä te sieltä kommentoitte, että mitä kannattaisi tehdä ja mitä te haluaisitte nähdä, että tehdään. Ja yksi, mikä tärkeä tässä koko projektissa myöskin dokumentoida tämä alusta pitäen, jotta te myöskin näette, että ei nämä purkukuntoiset talot, ei nämä ole mitään miinoja. Nämä vaan pitää asennoitua, että nämä puretaan, näyttää miten nämä puretaan ja sekä todistaa se, että se ei ole niin ihmeellistä. Jos ostatte niin sanotusti parhaat tontithan on rakennettu jo, niin nyt sitten kun ne parhaat tontit on rakennettu ja ne yksittäiset hyvät mitä on, niin niistä totta kai pyydetään hyvää hintaa. Ja purkukuntoisista taloista, tämmöisistä tonteista, niin se purkukustannukset lähtee sitten tontihinnasta pois. Lähtökohtaisesti. Eli karkeasti tämän purkaminen tulee maksaa, josta mä pyysin muutamalta tarjousta etukäteen, koska tuossa naapuri autotalli on niin vieressä, niin mä pyysin tarjousta, että minkä luokan hinta tämä olisi purkutöinä, jos tämän ulkopuolisille laittaisi. Niin hinta oli 25 000–35 000 euroa. Eli leikitään, että jos te katsotte jotain tonttia, joka on vaikka 100 tonnia arvone, niin siitä voi suoraan sitten ottaa 100 tonnista se 25–35 tonnia pois, ja siinä on se oikea markkina-arvo sille tontille. Totta kai sitten siinä on vähän riskejä mukaan, niin sitten siitä vielä vähän alaspäin, koska purussa kukaanhan ei tiedä, että onko täällä asbestia ja mitä muita ylläreitä tulee, minkälainen maaperä tuolla on sitten oikeasti. Tämä pitäisi olla kantavaa moreenia ja kalliota aika pitkälti, mutta fakta, että senkin näkee vasta kun lähtee kaivamaan, että miten se kallio muotoutuu. Tämähän tiedetään, että tämä talo on kallion päällä. Toi naapurin autotalli on louhittu siten, että se on kokonaan kalliota. Se käytännössä kalliota seinät ja sitten betonisokkeliin. Et niin kun se tieto mitä on, niin hyvin todennäköisesti tässä on niin hyvät pohjat. Mä haluaisin tehdä vaan sellaiset pohjat, että kaivetaan kallio näkyviin, porataan kallioon reijät, injektoidaan siitä harjateräkset, sitten valetaan siitä betonipilarit pystyyn ja sitten siitä vaan rossipohja. Ja sitten jos siitä tekee rossipohja vähän niin kuin pidemmäksi ja sitten teitä talon terassit ja parvekkeet tulisi, saisi tonne sitten viereiseltä tieltä suoraan siihen niin kuin parvekkeen alapuolelle autokatoksi. Se olisi niin kuin yksi variaatio, mutta minkälaiset pohjat sitten on ja minkälaiset yhteistyökumppanit lähtee mukaan, niin kaikki ne sitten vaikuttaa kaikkeen. Etikö yhteistyökumppaneita siihen purkuhommaan? Onko siinä mielenkiintoa, että jos jollakin kiinnostaa olla sinun kanavalla purkuhommissa tekemässä? Totta kai. Kyllä se kiinnostaa. Olen ollut purkamassa. En ole kyllä näin radikaalisti purettu ihan niin kokonaan tontilta kokonaan pois. Niin miksi ei? Ehdottomasti. Se taloterveeksi projekti, siinähän käytännössä purettiin melkein kuin talo. Ei siinä jäänyt muuta kuin runkotolvat käytännössä pystyy, että siinä mielessä tämä nyt ei eroa siitä. Saa tulla noutama, kenen ikinä se onkaan. Mitä rakennuksia nämä on? Hyvä kysymys. Pitäisi etsiä jostain kaupungin varmaan arkistoista, että tämähän tontti on myyty siten, että tää on purkukuntoisena. Että niillä ei ole mitään vastuussa. Että mä en tiedä onko tuossa asbestia, kun se myydään purkukuntoisena, niin niitä ei tarvitse luovuttaa edes rakennuspiirustuksia tai mitään. Ja
nythän mun pitää kaupungilta sitten hakea niitä ja hakea purkuluvat ja sitten samalla katsoa mitä sieltä löytyy arkistoista, kun tää näyttäisi vähän siltä, että ihan kun tässä olisi ollut joku pihasauna tai kellari, että tässä menee aika pitkälle nämä perustukset. Että täälläkin on letkua ja tässä on niinku syy, minkä takia tää tontti on ostettu, on tää niinku tästä. Tässä ollaan aikamoisessa rinteessä. Näette tuossa alhaalla, kun menee autot ohitte ja missä on nyt firmankin auto parkissa, niin tää on hurja korkeusero tässä. Ja sitten täällä takana, tulkaas vilkaisee. Nämä kaikki on perustettu suoraan kallion päälle. Tässä näkyy isommin. Tää koko rakennus on kallion päällä, eli kaikki nämä perusteet. Koska kallion päälle perustaminen talon, koska täällä nimenomaan kaavassakin lukee, että kalliota ei saa, niin kun, kalliota pitää pyrkiä säilyttämään, ettei saa niin kun, turhaa lähteä ampumaan sitä. Ja tää on sitä vanhaa osaa kokonaisuudessaan, ja ennen tiedettiin rossipohjan merkitys. Tämähän on tuulettuva rossipohja, täällä on nämä kissanluukut vielä paikallaan. Sitten toi, mikä tuossa näkyy vasemmalla, niin missä on muurattu kiveen, niin mä veikkaan, että se on sitten toi eteinen on niinku jälkikäteen laajennettu siihen. Samoin kuin toi betonipuole kellarikin. Sitten teitä kuitenkin kiinnostaa nämä kuvat. Ja mä nyt näytän. Siinä on toi talo. Ollaan tällä hetkellä näin päin. Me tällä hetkellä seistää tossa. Ja tosta menee suurin piirtein raja tontille. Ja täältä menee rasitetietä A-tontin kautta. Et sieltä pääsee tähän B-tontille tai sitten tältä kautta. Tässä on karkeasti, mä mietin, jos tältä puolelta saa autot ja sitten tähän tulisi talo päälle. Niin kukkulan päälle oikein. Niin täältä kautta sitten pääsisi sitten talo eteen. Ja tähän sitten talo. Ja silleen, että olisi tänne niin kuin länteenpäin, minne aurinko laskee. Niin sitten olisi parveke ja terassit sitten tänne päin. Niin avautuisi se makea maisema. Ja tulisi valoa paljon sisälle sitä kautta. Onko se honkafreimi? Siis kyllä mä sitäkin harkitsin. Siinä oli kyllä monia semmosia ratkaisuja, jotka itseä kiinnostaa, mutta mä en ole myöskään hirsitaloa tehnyt. Siellä tuli kommentteja, että ootko hirsitaloa tehnyt, niin en ole vielä. Nyt tässä alkaa pari kuukauden päästä yhden frame-talon pystytys taas. Ja, onko se sitten semmonen vai mua jopa kiinnostaisi ihan paikalla valaakin talo ihan kaikki. Koska se sitten olisi kiva sanoa joskus tulevaisuudessa, kun ainahan joskus ne talot myydään. Ennemmin tai myöhemmin. Viimeistään siinä vaiheessa, kun muksut lähtee pois. Se olisi kiva päästä siinä myyntihetkellä sanomaan, että täällä homehdut vaan sinä ja sun huonekalut. Et miettikää, mä haluan rakentaa betonitalo sille, että se on kokonaan betonista, että mä pääsisin sanoa noin. Mut joo. Tähän pitää tehdä vähän tukimuuri, jotta sitten ei valahda tuonne naapuritontin puolelle tavarat. Ja sitten 2 kerrokseen tulee kyllä niinku kämpä perheelle. Iso syy on se, että lapset saa sitten yläkerran ja sitten alakertaa tulee sitten kaikki muut jutut. Ja tää on niinku, mä kyllä dikkaan, kun on niinku kunnon maisemat ja näkymät sitten kämpältä, että mutta tää on kyllä niinku älytöntä, että miten ihmiset tulee niinku roskaamaan, että täälläkin on joku Tokmannin pussi. Lehtiä täysin. Niin tää B-osuus on virallisesti jo meidän. Toi A-osuus on vielä, siitä nyt vuoden sisällä pitäisi tehdä paperit. Siitä on vielä kysymysmerkki, että tehdäänkö se, rakennaks me jonkun kanssa kimppaa siihen paritalon vai rakennetaanko siihen samanlainen omakotitalo
vai lähteekö siihen kokonaan eri ihminen rakentaa. Mulle henkilökohtaisesti ei ole niin merkitystä, mulla on tavoite se, että nämä molemmat tontit, molemmat talot rakennettaisiin samaan aikaan, jotta siitä saa se synergiaedu, että samaan aikaan perustukset, samaan aikaan maatyöt, samaan aikaan sähköt, vedet, viemärit, koska se kaikki kaivaminen sitten yhdellä tontilla on huomattavasti kalliimpaa. Tuo edellinen tontti, mihin mä rakensin talon, niin se on vähän alle 700 neliöä, joku 680. Niin tää on käytännössä molemmat tontit on 100 neliöä isompia. Tässä pystyy paremmin myöskin läjittämään sitä maata sitten sivuille, mutta koska tää on rinnetontti, aika jyrkkä semmonen, mä sanoisin, että täältä ihan tontin nurkasta tonne alas, niin on varmaan lähempänä 10 metriä. Ihan ei olla kukkula päällä, tuossa naapurikeppaa kukkula päällä, mutta aika lähellä kuitenkin. Niin se, että kun tässä joutuu läjittämään sitä tavaraa, niin tää loppujen lopuksi pihamaan alue on pienempi kuin meidän nykyisessä kämpässä. Ja vielä aikataulusta se, että tätä ei olla rakentamassa nyt tänään, huomenna. Tarkoitus purkaa rauhassa tää talo, suunnitella rauhassa tää tontti, tehdä tänne kaikki tarvittavat tiet tosta noin, että tänne pääsee kulkemaan, aloittaa sisäpuolelta purku ja sen jälkeen kun se on sisältä purettu, niin sitten purkaa ulkopuolelta tämän rakenteen kokonaisuudessaan. Ja itse asiassa mä en ole ikin käynyt tuossa varastossa. Ja käydään nyt vilkaiseen. Renkaita, lehtiä ja vanhoja huonekaluja. Hei! V8-lehtiä. On tää nähtävästi joku mieskin asunut vuodelta 97. Chevy. Joo. Tämä alkaa olla arvokamaa. Antiikkilehti. No ei vielä. Karvinen ja kumppanit. Tää on silloin on maksanut 115 markkaa koko vuoden. Jos mä nyt oikein 89. Tää on 2 vuotta vanhempi lehti kuin minä. Ja vuonna tuo talo oli rakennettu? 60-luvulla toi päätalopuoli ja 90-luvulla tehtiin mun käsityksen mukaan toi laajennusosuus 80-90-luvulla. Siellä on taas rengasjätettä ja siis tää on hurja määrä, mitä tässäkin on tätä niinku puuta, risua ja pusikkoa. Että raivaussahan joutuu käydä hakemassa ja raivata tää tontti planiksi ja siivota. Se on niinku eka. Raivaus, siivous ja sitten kun ne työvaiheet on tehty, niin sitten ton pari. Ja sitten tohonkin pitää viritellä ne vanerit ikkunoihin ja kysyä sitten naapurilta vetää tonne jonkinlaiset sähköt, että sais sit sähköt tonne käyttöön. Ei niinkään lämmitysmielessä enää, se on saanut purkutuomion nyt toi talo. Mutta se, että sais sinne sisälle työvaloa ja sitä kautta toimivakseen. Nyt tavoitellaan sitä saunan seinää. Tässä huomaa hyvin tämän korkeusadon tästä kämpästä, että minkälainen rinneratkaisu tää on. Ja tästäkin vielä matkaa tonne tielle on aika paljon, että tässä lähtee kunnon luiska tonne. Nythän me ollaan naapuripuolella tässä seisomassa. Tässä meni se raja vähän hassusti, että se tontin raja menee tässä seinässä.
Sitten se menee tästä seinää pitkin tohon kulmalle ja sitten tonne alas. Eli nää tässä on niinku naapuripuolta ja toi seinä on niinku meidän puolella. Ja tämähän seinä pitää jollain tasolla osittain jättää niinku paikalleen ja sinne tehdä sitä tukimuuria, jotta sitten me saadaan taas täytettyä toi yläpuoli tosta ja saadaan sitä kautta ne talon kaarot ja kulmat niinku kuntoon. Mutta kun 2 kerrokset haluaa tehdä, niin kertoo se, että korkeutta tulee olemaan talolla aika paljon. Ja tässä myöskin huomaa sen, että kuinka niinku huonolla hapella toi on kaikki niinku paneelit ja ulkopuoli muutenkin, et ei toi ole juuri pidetty kunnossa. Harjakattoinen talo kiinnostaisi tällä kertaa tehdä, niin saisi sitten yläkertaa noita niin sanotusti ilmaisia neliöitä, alle 1,60 m, jos on korkeus, niin siinä tapauksessa niitä ei lasketa rakennusoikeuteen mukaan. Ja myös tämmöisessä esimerkiksi, jos tekisi vaikka sillä honka frame-rakenteella sen katon, niin se lasketaan siitä palkkien alapinnasta, että kun ne palkit on 30 senttisiä, niin sitten siinä todellisuudessa siellä palkkien välissä olisi aina metri 90 ja sitten siinä palkin kohdalla olisi 1,60 m, mikä siitä alaspäin, mikä ei lasketa rakennusneliöihin ja sitten siitä ylöspäin lasketaan. Niin siinä saisi niinku tilavuuden tuntuu myös sinne yläkertaan, mutta se, että tehdäänkö me betonista, puusta, mistä rakennetaan, niin ne on vielä vähän kysymysmerkillä. Kato, siellä on ensimmäisiä vieraita jo meillä. Ei mennyt sinne räystääseen. Toisin sanoen seiniä ei maalata, vaikka ne kaipais maaliin. Voidaan maalata, jos siihen joku haluaa joku maalausvideo, niin maalataan ennen kuin puretaan. Nyt meillä on leikkikenttää ostettuna. Me voidaan tehdä täällä mitä vaan. Me voidaan purkaa, me voidaan rakentaa. Meinasin sanoa räjäyttää, mutta ehkä se nyt ei onnistu, kun naapuri on niin lähellä. Mutta miksei vaikka testata jotain piikkauskoneita tuolla, tai porata seinistä läpi, vetää moottorisahoilla tuolla sisällä. Ihan niinku taivas on rajan. Tästä olisi niinku idea, että tästä sitten mentäisi tontille sisään ja autot tohon noin ja sitten se jäisi niinku matalemmaksi ja sitten talo olisi tuolla niinku kukkulan päällä. Siitä tulisi tie. Joo. Niin sanotusti autoille, että autot olisi täällä puolella suoraan. Ja sitten tuossa kun on aika jyrkkä rinnemäki, niin sitä kautta pääsisi sitten talon oveen eteen. Kun ei mulla ole semmoista tarvetta, että mun tarvitsisi saada työauto sitten justiinsa siihen oven alle. Kunhan siihen saa se kauppaostokset ja muksut on siitä helppo iskeä autoon, niin muuten sitten, että tulisi vähän niinku eri paikkaa, parkkipaikkaa ja niin päin pois. Mutta sekin, että onko tässä kallio miten alla, niin en osaa sanoa. Kaikki ne varmaan sitten selviää aikanaan. Tarvii järeää piikkauskonetta, jos siinä on kallio tuossa heti alla. Mutta sitten toisaalta voisi päästä louhimaan, ampumaan, räjäyttämään. Lukitaan samalla ovi täältä, mutta jos siellä joku potentiaalinen yhteistyökumppani tai teidän jollain kaverilla on joku yritys tai idea tai toteutustapa, joka olisi hyvä, niin linkatkaa teidän kaverille, koska tähän nyt etsitään yhteistyökumppaneita, ideoita, kaiken puoli, koska tästä alkaa nyt uusi sarja ja mielenkiintoinen työmaa ja edes mä en tiedä mitä kaikkea tästä tullaan tekemään ja rakentamaan ja toteuttamaan, mutta itsellä on se idea, että mä haluan tehdä mahdollisimman paljon sisältöä tästä teille katsojille sinne mahdollisimman monipuolisesta kulmasta, ihan lähtien siitä purusta, lupaprosessista, pohjatutkimuksista, maaperätutkimuksista, ylipäätänsä perustusten tekemisestä, niin kuin kaikesta. Ja ihan sitten siitä raasta piikkaamisesta aina siihen, että vedetään lopussa niitä listoja paikalleen siihen kämppään. Että niin sanotusti suunnitellaan yhdessä.
lähtekää mukaan. Näin. Ovet on lukittu. Sähköllä toimiva avain. Tää on ihan toimiva. No, siinä oli koiran hihnäkin valmiin. Joo. Ihan niin huonosti projekti ei vielä ole mennyt, että tätä metallilankaa tarvitsisi tätä. Omaan käyttöön. Niin. Mutta alustavasti on mietinnässä se, että jos 28 keväällä pääsisit pystyttämään niinku runkoa tähän taloon, että sitten riippuen kaikista työvaiheista ja tässä toisesta tontista, toisen tontin niinku ideoista, rakenteellisista ratkaisuista, maaperästä, niin jos tähän pääsisi jo perustukset tekemään 27 vuodella, niin olisi hyvä, mutta ensi vuonna eli 26 vuodella, että tämän saisi purettua nämä rakennukset tästä ja kaivettua tuohon se tie ja tehtyä tähän vähän niinku, koska se, että maaperätutkimus on aina semmoinen vähän niinku testi, mutta sitten oikeasti kun laitetaan kuokka maahan ja kaivetaan, niin nähdään missä kohtaa se kallio täällä menee. Et puuta täällä on ja kantoja mitä pitäisi kaivaa, niin en ole ikinä ajanut kaivinkonetta ja tuun varmasti ajamaan tämän projektin aikana. Se on yksi tämmöinen niinku pikkupoikamainen haave, että mä haluan päästä kokeilemaan, että eiköhän me semmonen jostain löydetä sitten, mitä pääsee ajamaan. Siinä on myös renkaita jollekin ja sitten tuolla vanha kaivokin tuolla. Hyvä tynnyri. Joo. Siitä voi hitsata ja tehdä vaikka mitä. Mutta tää on niinku syy, minkä takia mä en lähde näitä puita itse kaatamaan. Mä en edes yllä täältä niinku ympäri käsillä, että nyt se on todistettu, timpurikin halailee puita. Mutta nämä isoimmat puut, en mä uskalla tämmöistä lähteä kaataa. Tää jos lähtee tohon suuntaan, se on naapurikatolla. Tohon suuntaan on kanssa ja tossa vähintäänkin sieltä menee naapurin sitten roskakatokset. Kaikki nämä niinku pienemmät tommonen reidenpaksuiset ja vastaavat, niin nehän saa vedettyä nurin. Ja ehkä pitää järjestää tähän naapurustolle joku polttopuutalkoot, että niin sanotusti, että tulee kaatamaan ja kanna pois. Ja sitten puutarhajätettähän saa viedä ainakin peräkärryssä niin paljon kuin vaan haluaa, eikä mun käsittääkseni maksa mitään sorttiasemalla, niin se peräkärryralli sitten saa alkaa. Tosi se peräkärryä tarvitaan tästä näin niin kuin useampi 100 kappale. Mut ei oteta hoppua sen suhteen, että ei ole kiire valmiissa maailmassa ja 500 000 velan kanssa. Niin. Mitä Timo on mieltä? Mukavan näköinen projekti. Joo. Kato, kun ei saanut rakentamisesta vielä ylläksillä tarpeeksi. Niin, se oli. Sanotaanko niin, että yli 2 viikkoa on mennyt. Nyt voi taas kuvallakin tehdä jotakin. Se oli se kysymys silloin lopussa. Mitä jos seuraava 2 viikon päästä uudestaan? Niin, tästä voi sen paljastaa, että 2 viikon päästä siitä kun päästiin sieltä, niin mä olin käynyt kattoo emännän kanssa 3 tonttia. Ja sitten siitä, kun meillä lopetettiin kuvaukset, niin meillä oli noin kuukausi vähän reilu, niin oli tarjous tästä sisässä. Sitten se neuvottelukohta meni aika pitkään. Meillä oli vähän erimielisyyksiä siihen, että kuinka paljon tuon purkaminen maksaa. Koska se, että vaikka jos mä itse sen puran kokonaisuudessaan kaikkinensa, jos se mulle tulisi maksamaan vaikka 5 tonnia tai 10 000 euroa, niin ei se tarkoita sitä, että mä maksan tontista niin kun verrattuna oikeaan tontin markkina-arvoon niin 10 tonnin vähemmän. Koska pitäähän munkin saada joku palkka siitä, kun mä puran sen. Että siitä me vähän väännettiin sitten. Mutta päästiin sitten yhteisymmärrykseen. Ihan hyvä niin.
Ja viimein löytyi semmonen pankki, joka vielä kohtelee mua ihmisenä. Niin vaihtuu kyllä kaikki pankkiasiat sinne. Siellä jopa vastataan puhelimeen. Jännä nähdä, mitä siinä on muutaman vuoden päästä. Ei voi tietää. Mutta se on taas hyvä puoli tässä, että mä en näe tässä projektissa riskiä siinä mielessä. Koska riski, mikä tässä on, niin joo, tontin hinta, korot, kaikki kulut. Mutta taas toisaalta tähän ei lähdetä rakentamaan ennen kuin se saadaan suunnitelmat ja kaikki niin kuin kuntoon. Et perse kestää, lainat saadaan ja niin päin pois. Ja sitten se, että mikäli olisi silleen, että taloustilanne jatkuu edelleen huonona ja kaikki menee päin hemmettiin, niin yksi fakta on olemassa se, että se rakentamattoman maan arvo ei laske. Täällä niinku, sitten totta kai nyt joku katsoo sieltä Lapista, niin kyllä mä sanon, että siellä Lapissakin jossain paikassa hinnat on kohdallaan eikä ne laske sieltä rinteen äärestä, mutta se, että tämmöisen niinku kasvukeskuksissa ja tämmöisillä niinku omakotitalovaltaisilla alueilla, missä on palvelut kunnossa täällä PK-seudulla, niin ei se rakentamattoman maa-arvo laske. Se on vaan niinku noussut vuosi vuodelta. Totta kai siellä tulee jotain pieniä monttuja alaspäin, jossa nyt ainakin ollaan, niin lähtökohtaisesti voisi kuvitella, että 5 vuoden päästä tämän arvo on enemmän. Totta kai toi homeinen pitää purkaa tuolta pois, mutta kuitenkin. Et riskiä mä en tässä siinä mielessä näe. Et riskit alkaa siinä vaiheessa, kun mennään pankkiin ja yritetään saada 2,5 miljoonaa lainaa. Sitten alkaa se riskivaihe. Mutta tällä hetkellä niin tää on siinä mielessä laskelmoitu juttu. Ja saisi perheelle sitten vähän paremman kokoisen talon. Päivä kerrallaan ja aloitetaan tästä pihalta, sitten siirrytään tonne sisälle ja mitä sen jälkeen tapahtuu on teistä kiinni. Mä tiedän, että nyt siellä videon lopussa on 33% katselijoista jäljellä, niin laittakaa sille, että kirjoittakaa katsoin loppuun asti. Ja sen jälkeen kirjoittakaa, mitä te olette mieltä, mitä tässä pitäisi tehdä, koska teidän kommentit myöskin kiinnostaa mua, koska te olette niitä oikeasti, ketä katsotte näitä videoita loppuun asti, niin mä haluan, että te tulevaisuudessakin katsotte näitä loppuun asti. Niin kirjoittakaa siihen alussa, että loppuun asti tai että näin ikään, niin mä erotan teidät sieltä muista kommentoitsijoista. Joo.